kaikki! Tässä olisi tämä toinen videopostaus, jonka tekemisessä minulla on nyt mennyt vähän turhankin kauan. Alun perin tämä oli tarkoitus tulla jo ennen joulua, mutta nyt vasta sain sitten aikaiseksi tehdä tämän. Ja te toivoitte, että minä tekisin videon, missä minä vientäisin ja kientäisin Savoa, mutta minä en ole ikinä kiinnittänyt edes huomiota. Minä en ole tiennyt, että minä puhun Savon murteella, mutta hauska se nyt on kuulla. Että kyllä se tässä varmaan luonnostaan sitten puheen mukana tullaan sitten. Minä ajattelin nyt tämän videopostauksen tehdä siitä, että mitä suunnitelmia minulle on nyt tälle vuodelle 2014. Ja ihan ensimmäisenä ja suurimpana muutoksena tänä vuonna varmaan tulee olemaan se, että minä muutan pois kotoa. Minä olen jo hakenut englanninkielisiin ammattikorkeisiin ja sitten olisi vielä yliopistohaut ja sitten tuo suomenkieliset ammattikorkeat. Kovasti jännittää, pääsenkö minä mihinkään, ja kyllä epäilen, että en ainakaan näihin, mitkä minulla ykköstoiveena on, että niihin hakkee niin moni. Ja sitten niitä aloituspaikkoja on niin vähän, että... Mutta ei auta muu, minä jo pääsykoekirjat haen, että sitten kovasti lukemaan ja pitää yrittää pysyä pois Facebookista ja keskittyä nyt vähän aikaa olennaisiin asioihin. Mulla on tosiaan lukiota jäljellä enää vaan kuukausi. Penkkarit lähestyy, asu on jo valmiina ja on jo YO-mekkoakin katsellut, vaikka siihen onkin vielä jo monta kuukautta aikaa ja suunnitellut kaikkea aika valmiiksi. Vielä olisi kirjoitettavana englanti, ruotsi ja äidinkieli. Tässä on nyt kovasti suunnitelmia, varsinkin tälle alkuvuodelle. On tarkoitus, että lähtisin yhden ystävän kanssa käymään sitten ulkomaillakin, mutta se on vähän auki vielä, että minne lähdetään. Tai siis on että minne lähdetään, mutta että millä tavalla ja minne päin kyseistä valtiota. Että en uskalla siitäkään puhua vielä hirveästi mitään, koska saattaa käydä, että sekin reissu peruuntuu, niin kuin minulta peruuntui tämä Japanin matkakin, missä minun piti olla nyt tässä kuun alusta. Että terveydentila ei sallinut sitä, että olisin lähtenyt. Ajattelin nyt yrittää uudestaan, että jos pääsis ulkomailla käymään, kun matkustelu olisi kuitenkin niin kivaa ja se vielä toistaiseksi onnistuu niin kuin rahatilanteen puolesta, että sitten kun asuu yksin ja opiskelee jossain muualla, niin sitten ei ole rahaa matkustaa kyllä yhtään mihinkään, niin olisi vähän niin kuin viimeinen tilaisuus nyt sitten. Tätä on nyt vähän tämmöistä aikataulujen sijoittelua sitten. Ja no tuossa nyt taisi tullakin jo ne suurimmat, mitä tälle vuodelle on suunnitelmaa, että kesällä kovasti toivon, että töitä saisin. Haluaisin käydä moikkaamassa kavereita. Haluaisin käydä justiinsa Oulussa pitkästä aikaa. Siitä on jo yli vuosi, kun on siellä vaikka 1,5. Kuitenkin, että kun minä olen nyt lähinnä tuolla Helsingin suunnalla liikkunut sitten, jos olen liikkunut jossain, niin että olisi mukava sielläkin asuvia kavereita käydä katsomassa nyt. Sitten kesä nyt varmaan kuitenkin aika kiiretahtia on, että jos saan töitä, niin totta kai on niin paljon töissä kuin mahdollista. Ja sitten on vielä jännitystä, että pääseekö kouluihin ja sitten kaikkea mitä siitä tulee, siitä muuttamisesta ja kouluihin mahdollisesta pääsystä sitä ohjelmaa, niin en hirveästi uskalla kesäksi suunnitella mitään. Ja loppuvuosi sitten menneekin vähän sen mukaan, että miten on sattunut lykästämään, että onko päässyt sinne minne haluaa. Että tosiaan minä olen sitten helsinkiläinen, jos kaikki menee niin kuin toivon. Vaikka olisi se mukavaa kyllä olla Jyväskyläläinen, niin minä olen oikeastaan ihan tyytyväinen, että pääsisin sitten mihin tahansa, mihin olen hakenut. Että se olisi ihan. Ja kovasti toivon nyt sitten myös sitä, että tuo reissukin onnistuu, mitä on suunniteltu, että sekin olisi semmoinen budjettimatkailu. Alunperäinen tarkoitus oli, että olisi lähdetty käymään Malesiassa reppureissaamassa, mutta se nyt todettiin, että se on sitten jo vähän turhan arvokas retki sitten. Ja kyllä sitä kaukomaille kerkeää taas sitten myöhemmin. Ja minä olen lähdössä semmoisille aloille opiskelemaankin, mitkä on aika pitkälti tällaista, mitkä niin kuin voi suorittaa ulkomaillakin, niin varmasti, jos vaan mahdollisuus tulee, niin lähden sitten vaihtoon koulun kautta. Mutta
eipä mulla varmaan nyt sitten kummempia muita suunnitelmia tässä tälle vuodelle ole, että toivon, että tämä vuosi nyt olisi sitten kaikin puolin vähän parempi kuin nyt viime vuosi. Että viime vuosi meni oikeastaan sairastaessa ja stressatessa ja kouluhommia tehdessä ja sitten oli kaiken maailman ihmissuhdekiemuroitakin siinä, niin toivoisin, että tämä vuosi olisi sen puoleen parempi, että jos pääsisi tämän sairauden selättämään ja tänä vuonna voisi olla niin, että kukaan läheinen tai ystävä tai sukulainen ei kuolisi. Nyt on mennyt viimeiset 3 vuotta silleen, että on saanut ravata hautajaisissa ihan. Että voisi vaihteeksi vaikka jotkut häät olla tai tämmöiset mukavat juhlat. Mutta seuraavaan videon ja seuraavaan postaukseen. Kiitos kun katsoitte. Moi moi!